No niin, tervepäin kaikille. Se on kyllä Paatella. Terve taas. Ja tänne olisi vuorossa vain palleja. Tänä Hypixelin servulla ollaan taas. Ja mappina on Egypti, niin kuin tuossa lukee. Sillä on tekijän nimi. Nyt vaan odotellaan, että päästään sotaan. Tässä ideahan saa aika yksinkertainen. Pitää vaan lumipalloa heittää ja saada osuma vihollisiin. Ihan mukavaa ajan viihdettä. Ja hyvää pelimuotoa, mitä täällä nyt on näitä. Usein tulee pelattua täälläkin. No, täyttyis nyt. Vai se alkaa nyt. Eikö peliä vaan. Mappi on ihan kohtuu hyvä. Tämmönen aika iso aukee. Tää lähtee tätä oikealta puolelta hyökkäämään. Tulee jotta. En osaa runnukkaan mennä siihen. Oho, mä saan tapoista. Joo. Se kusistaa aika pahasti. Eikö uusi yritys? Ei. Täällä palloja lentää. Helppo tappu. Oho, kaksi. Neljä, kolme. Ei neljä, vaan kolme. Sinne meni hyvä viiden triikki. No seuraavaksi vedetään 10 triikistä. Eikö niin? Sitä yritetään vähän munkkitappoja. Niitä ei tällä kertaa tunne. Siellä on joku. Helposti, nyt ollaan kuseessa. Hyvä huomaa, että vähän liian yliinnokkaasti lähdin tuonne vihollisten keskelle. Aika vaikea selvitä, kun ainakin viisi ukkoa ampuu sinun koukut palloa sekunnissa. Ei nyt ihan, mutta meneekin. No ampupaa tarkasti kyllä nyt. Vähän vakavasti 10 tappoja. Voisi tuota kulmia välttää vähän usein. Tulee meidän face. Oi, mitä? Lumpe alle jätin jummi. Hyvä tapaus hukkua tuon lumpe alle. Keltä se tuonne kävi johossa. Pitää yrittää enemmän. Niin. Ihan turha kuolemaan taas. Kun ei oikein malta täällä pysyä täällä viidossa. Joo, kyllä ampuu helposti minuut. Mennään toista kautta. Joo, suoraan naama. Tasainen peli on kuitenkin, vaikka ollaankin häviöllä. Täällä puolesta on kettä vihollisia. Nyt tulee joku Jannu yrittää. Minä tapaan nämä. Se minulle maahan mittamään ylivoimansa pelistä. Omasta mielestäni. No ei, se oli vitsi. Kyllä se joka niinku yrittää niinku tappoja saa, niin siitä onkin niin helppo nyt saa. Aimiku se. Niin näköjään kusii aika pahasti. Taas pämmättää tää loppuaika. No nimittäin hävitti. Ei meiltä enää nousta. Aina kun yliräjäys tulee. Oho! Se oli siinä. Kekee. Hyvä oli peli vaikka hävitti. Tappoja en tarkalleen näin, olisiko ollut 19-18. Ja sen paljon liitti.
Ensi kerran varmaan luvassa olisi Tian Terunia. Se on myös mukava pelimuoto. No sinne meni sekin. Mutta ensi video on sitten. Nähdään sitten. Se on moro.